Moi moi YouTube! Jatketaan taas Blade of Darkness tai joku sellainen, mikä tämän pelin nimi nyt sitten olikaan, Severancen parissa. Ja viimeksi kun me lopeteltiin, niin mä olin menossa tohon suuntaan ja siellä on sitten jotain. Ja mä en ole täysin varma, että oliko mulla jotain jäänyt tutkimatta tästä paikasta ja chillee, niin kuin näin. Ja joo, tästä pelaamisesta on taas kulunut aika lailla. Mä muistan näppäimiä ollenkaan, tarvitsis taas käydä kattoon läpi, mutta eiköhän ne tässä muistu sitten samalla kun pelailee. Tai jotain sellaista. Ei oo varma kuitenkin se käyttönamiska. Joo. Joo, tosiaan, on nyt saatu kaikki turha pois tieltä ja voidaan jatkaa näitten YouTube-pelien parissa. Ainakin toivon mukaan. Mitähän mun pitää tehdä, että mä saan tämän auki? Mistä se joku... Pääsikö täältä? Oh, no niin, täältä pääsee jonnekin. Siellä on jo joku jousiörkki odottamassa siellä, että se pääsisi silppoon mua. Vitsi, minkä ihmeen takia mä aloitin edes pelaan tätä peliä? Voi jumman kautta, tää on nyt... Tää on niin... Ei! Miten tää tarketti tosta näistä? Oi vitsi! Tapoin sen tommosella heikolla iskulla. Niin, sinä olet siellä, mutta tänne et pääse. Onkohan on jotain sellaisia, että jos mä nyt menen liian lähelle, niin ne rupee pyörimään ja sinne leikkaa multa kaikki raajat irti tai jotain, mä en tiedä. En halua ottaa asiasta selvää mitenkään erityisen. Ei, nyt ihan hiljaa. Yeah. Ei tää hiiviskeleminen on niin hidasta touhu, että jos mä yritän... Joo, hei kuule. Sulla onko 100 pistettä hippaa? Kyllä mä luulen, että mä pystyn yhden tommosen pienen... Ai jaa, ehkä sitten pystykään. Ai okei, se kuoli siihen myrkkyyn ihan itsestään. Tarvittanut mun tehdä asian hyväksi yhtään mitään. Niin, minkä ihmeen takia mä rupesin edes pelaan tätä peliä? Nää on tämmösiä tämän aikaiset pelit, niin niissä on semmonen ikävä ongelma, että eihän niistä helvetti tiedä yhtään, että mitä niissä pitää tehdä ja minne pitää mennä. Siis nää on niin sokkeloita nää kaikki pelit. Niin, sinne meni polvesta sisään. I used to be an adventurer like you, but then I got shot an arrow to the knee. Tai jotain siihen suuntaan, en mä muista miten se meni. Ai, älä lyö mua enää. Yes! Sait tason. Mä olen nyt niin vahva ja kaikkee. Mitäs mä oon kutostasolla? Mä sain... Hawk attackin. Katsotaan, eli lyönti vasemmalle plus lyönti vasemmalle. Lyönti vasemmalle plus lyönti... Vitsi, en mä edes muista miten nää menee. Ui, tossa tommonen. Ui! Blää! Noi, sinne pudos. Kokeillaan sitä tohon tyyppiin. Blää. Saastaa. Nyt ihan pistää mut paskaksi, en voi mitään. Sitä paitsi mä instakippasin sen muutenkin, niin mä päässyis yrittämään tätä mun hyökkäystä sitä vastaan. Niin. Pistä miekka pois tosta. Ei voi kiivetä, ei pysty. Ei, nyt juoksen tänne. Mennään siis tästä. Eikä siellä jousivammanen. Ei. Kilpeni räjähti. Vedän nyt se sieltä perseestä. Älä puto! Ei minun voi tehdä! Ei pysty tekemään. Mutta ei se mitään. Pääskö sekin al... Ei, se sen... Se hyppäs alas ja kuoli. Nyt, pois sitä pientä. Hei, mikäs... Tämmönen huone on. Oi! Voi ei! Ei. Ensin pitää hoitaa pieni paska pois tieltä, sit vasta isompi paska. Ei, mutta niillä on tekoälyä, eihän ne halua tulla sieltä. Niin, ei ne tuu, kun ne on sillä lailla. Me ollaan täällä nyt, tussa tänne. Mitäs, no vittu, tule sinä sitten sieltä ison paksun helttipuuliskans tänne.
En minä teitä kumpaakin tappele samaan aikaan, se on ihan varma. No niin, tule. Blablabla. Yeah. Niin, nyt sulla on kilpeä, mitäs meinaat? Ilmeisesti meinasit sellaista. Tulee. Joo. Paras tappelumekaniikka. Huiskin vaan hiirellä. Et voi kuolla. Ei. Noin. Hienosti. Pisti sen kahtia kuin voi leivän. Sinäkin olet tullut sinne ulos niin ryöhumaan. Ei voi tehdä. Ei pysty. Ei vittu tee. Nyt tekee, mutta ei tappelussa. En pysty ymmärtämään. Joo. Olen kiinni laudanpätkässä. Niin. Minnehän täältä pitäisi. Tänne varmaan. Mulla on semmonen tunne, että tää on niinku joku semmonen, tietsä. Tämä on se pomopaikka. Mä en halua mennä pomopaikkaan vielä. Mä haluan mennä sinne, mistä mä putosin alas, koska se on varmasti joku salainen salamesta, jossa on jotain todella hienoa. Ehkä joku uusi armori tai muuta tällaista siistiä. Tai sitten mä oon ihan jossain, en tiedä yhtään missä. Mutta tässä on tällainen leveri. Mä juoksin ympäri. No okei. Okay. Niin pistetään. Miekka piiloon. Juostaan takaisin sinne. Mistä mä edes menin sinne ylös? Tästä. Täällä oli se. Eikä ollut. Eikö tää ole se? Mä tulin alas täältä näin ja sit mä olin niinku silloin, ei vitsi, nyt mä tappelen sun kanssa. Sit mä juoksin tänne ja... Ja... Sit mä löysin tien ylös. Jostain. Missä minä olen? Voi ei, suuntavaistani on täysin hukassa. Oikeesti. Siis... Juoksinko mä oikeesti... Nämä rappuset ylös. Tällä tavalla. Olin sillä lailla, että tämä on se minne minä menen. Ilmeisesti. Mutta niinku... En mä tiedä mistään enää mitään. Elämäni on järkkynyt. Elämäni tasapaino on järkkynyt niin pahasti, että ei mulla mitään käsitystä enää yhtään mistä. Mä vaan menen. Tänne näin. Ja tämä sitten... johtaa tänne, josta ei pääse mihinkään, koska... olen... jumissa. Sotakirves, katso taas. Mulla on varmasti joku semmonen turha miekka, millä mä en tee yhtään mitään, kuten joku... Jää kaosmiekka, tää on paras se ikinä. Mene sinä kaosmiekka pois ja sinä sotakirves. No nyt tuli sellainen ase, että... Jää. Yeah. 65 ätäkki tän kanssa. Katso taas, mitä se on tän... 40. Vitsiko... En osaa yhtään sanoa, että onko 65 ätäkkiä paljonkin parempi kuin 40 ätäkkiä. No nyt tää sitten jotenkin maagisen mystisesti kiipes ton reunan ylitte. Joo. Tosta mä en oo menossa kyllä sinne yhtään mihinkään. Minnes täältä pääsee? Täälläkin on tommonen sotilaan sotaisa kirves. Sitten siellä on joku jouskari. Oi, kun se tuli lähelle. Hei! No, okei. Okay. Ja tämä on nyt sitten se, mistä mä tulin tänne. Ärsyttävä. Tää on vähän niinku pelais vanhaa Hitmania, tiedätkö? Niinku se
ihan ensimmäinen Hitmani, mikä tuli pihalle. Hitman 4-7 jotain, hörpödörp. Siinäkin ne kentät oli vähän sellaisia, että varsinkin ne viidakokentät, että niin kuin, minne mä meen, mitä mä teen? Tai okei, sulla oli selkeä objektiivi tai joku tämmönen, mitä sun piti tehdä, mutta ne oli semmosia niin vapaa muotoisia ne kentät, että sä saat melkein miten päin vaan vetää siellä ja silti, no en tiedä, mulla oli ainakin ongelmia joskus silloin aikoinaan, niin vähän navigoida niitä ja niin kuin yrittää toimia niissä kentissä, kun ne oli niin vapaita niin sanotusti. Mä haluun nyt mennä tänne. Tää on kohtalo kutsuu mua tähän suuntaan. Nothing selected. How about you open the door? Mutta ilmeisesti ei. Vitsi, mun silmätkin putoaa soketeistaan, siis silmäkuopistaan. Moi. Mä olen tässä. Ja minäkin, sinäkin. Ei, vaan sinut! Vitun Agapio. Että pärjää minulle! Tämä ääninäyttely on niin saatanan hyvä. Joo. Eikä. Hei, tuolta meni tikkaat ylös ja onks täällä sit mitään muuta. Tuntuu vähän siltä, että tää on vaan tämmönen tasanne, josta ei oikeastaan pääse sit mihinkään. Muuta kuin ylöspäin ja ulospäin. Ylös, ulos ja lenkille. Joo. Eli mennään ulos ylöspäin. Hello guy. Okei. Tää on vähän tää target selectikin on suhteellisen ärsyttävää, voi juman kautta. Ei, kun se vaan huiskii ja puiskii ja muiskii. Ja se läiskii ja mäiskii sillä lailla, ei tässä. Hyvä isku. Pelästyt, kaikki menee ohi. Terävä kirves. Mulle kelpaas nyt semmonen helttipullo. Tai ihan mikä tahansa omena. Omena. Niitä ei voi syödä. Ei näitä omenoita. Olen istunut siinä liian kauan. Hei, full life potioni. Työnnetään se eka peppuun ja sitten... mites näitä... Onks mulla jotain kuppasempia pottui? Tommonen life potion sieltä löytyy. Blup. No siinähän olisi ollut leivän kannikka ja kaikkea muuta paskaa. Mä olisin voinut ne syödä, mutta ei. Tosin nyt on vähän semmonen olo, että... Joku iso mörkö on tulossa, koska mä sain kuitenkin täydet hipat ja kaikki tuolta noin. Hoi! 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 Toihan oli jo ihan pelottavaa. Tuutko tänne? Noin. Käsi pois. Duken makuuhuone. Pistäis tosta noin save. Ja nyt peli kaatuu. Eikö niin? Kyllä kaadut. Kivasti kaadut. Joo, peli kaatuu, voi perse. No niin, nyt me ollaan takaisin tässä näin. Eli mun täytyy juosta nyt nää rappuset vielä ylös ja tappaa pari tyyppiä täältä. Ja sit ollaan jotakuinkin samassa kohdassa, mihin tää peli... Oi vitsi, mihin tää kaatuu viimeksi. Jumalauta, no niin. Mä tein myös semmosen merkille, tai pistin merkille sellaisen, että noin tämmöset ihan matalatasoiset viholliset, joilla on niin aseena joku nuija tai joku sellainen, niin eihän ne saa tähän mun tyyppi vahinko. Verijäljet tulee vaan, mutta hipaa ei kulahda sitten yhtään yhdestäkään iskusta. Toivotaan, että sama juttu koskee myös ihan niin kuin aseita. Ja kuten tuossa noin, kaikkein nokkelimmat varmaan huomaa, että mä pystyn niinku periaatteessa yhdellä iskulla läimäseen niiltä päät irti aika helposti. Mä luulen, että... Noin, se putos juu. Todas toi kilpi tosta noin. Katsotaas, mullahan on tollanen kilpi. Pudotetaan se pois, otetaan tuo tilalle.
on varmaan vähän parempi. 260 pointtia saa siitä. Elikkä tehdään samat jutut mitä viimeksikin, että mennään täältä näin poimimaan vaan kaikki tällaiset. Ei kuluteta sitä helttipotioni, vaan vedetään vaan mieluummin leivän kannikkaan naamaan ja vähän juustoa. Noin. Ei se ihan mun koko panssaria korjaa, mutta sen verran, että on vähän paremmassa kunnossa. Hei hei vihollinen. Noin. Siellä on joku iso möllikkä, pöllikkä. Minkäslainen? Oi vitsi, sehän... Sillähän on... Onks se tommonen samanlainen, mitä mä pieksin jo kerran, mutta sillä on... Onks tällä häiskellä vaan paljon enemmän hipaa sitten? Onks se enemmän tasoa? Mikä tässä on erilaista? Ei, tää on ihan saman näköinen kuin se edellinenkin... Mölli, mölli, pölli. Tulois nyt sieltä tänne näin. Tapella. Mitä se... Niin! En tiedä mitä tää peli miettii, mutta... Siinä se kattelee. Naama vinossa. Eikä tee asialle mitään. No kyllä tää mulle sopii. Noi. No. Se oli... Se oli suht helppo, joo. Sitten saadaan tommonen... Tommonenkin potioni, mitä ei voi ihan sillain vaan juoda. Ei kun siis säilö, se täytyy juoda heti kun... Mikäs näppäin mulla mahto vaihtaa tätä tarkettelyksi? G tai joku. No. Target on nyt jotain siitä lattiasta. Ei. V, V, C, E, C, sitä pyöritetään vaan näitä. Niinku mä haluaisin poimia ton... Ton tosta. Tiedätkö ton? F-stä, kun se pyöritti. Ei. En pysty poimimaan. Ei. Noni. Sitten tuossa on tommonen miekka. Death sword. Not in reach. Too many objects. En osaa puhua. Eli siis mullahan on yksi tämmönen kuolon miekka, joka on aivan liian paska minun käteeni. Se on hienoa, kun ilmeisesti barbaarit sun muut, niin ne huitoo vaan kuoleman miekoilla ja muilla tämmösillä, ja millä mä huiskin. Yrkkimiekalle ja gladiusille. Tämä on miten minä olen tällainen. Pistäis tohon noin uusi tallennus, ja tällä kertaa se ei kaadu. Onks mulla tohon avain? No ei tietenkään. Mitäs mä kuvittelin, että olisi ollut muka jotain. Pystyks me oikeesti... Mikä? Joku näppäin tässä nyt vaihtaa tätä targettia. Joku H tai Q. Ei. T. Joo, ei siinä oo kuin round shield mace limppi. Voin ottaa sen raajan siitä ja huiskia sillä. Mut joo, tosiaan, miksi helvetistä mä aloin pelaan tätä peliä? Tää on niin tuskaa. Hyvä peli siis, jos tää ei olis näin tämmönen... Vitsi, miten tää nyt selittäis? Tämmönen... Tämmönen. Jos tää olis niinku nykypeli, niin täällä olisi jo jonkinlainen nuoli tai joku typerä jätkä ottamassa muun yhteyttä jollain kristallipallolla ja sanois, että Ragnar, mene ja... Kävele johonkin toiseen suuntaan välillä. Ehkä löydät ratkaisun sieltä. Tai sit joku semmonen tosi vague... niin kun joku neuvo tulisi jostain suunnasta sillä, että hei, täällä sä et ole vielä ollut, mene sinne. Ja sit se peli oli, sit mä löytäisin sen, tässä hypit mies koko aika. Sit mä löytäisin sen oikein suunnan ja elämä hymyilis. Kun tän täytyy loikkia. En pysty loikkimatta elämään. Ilmeisesti multa on viikate. Turhaan mä edes yritän poimia sitä, se on kuitenkin semmonen esine, mikä ei tämän äijän kädessä taivu mihinkäs suuntaan. Mut siis... Mä oikein tiedä taas, et... Ai siellä on vielä joku, jota mä en oo vielä viilelly kolmeen osaan. Noni. Se siitä tyypistä. Nää tiet vie Roomaan, mä en halua sinne kuitenkaan mennä. Tämä on se, mistä mä tulin, joten... Vai onko? On siellä joku ruumis, mutta... Tää on se, missä mä tapoin sen yhden häiskäleen. Eli mun pitäisi nyt joku semmonen mörkö löytää, jolla on avain. Ja...
Täältä mä en sitä varmastikaan löydä. Onko täällä joku salajuttu, jos mä kierrän tätä tolppaa ympäri? Sitten kun tää peli antaa sun mennä tämmösiin ihmepaikkoihin, no kun mä oon tottunut siihen, että tämän tyyppisissä peleissä, kuten tämäkin, niin sun ainoa mahdollisuus on putkijuosta sinne oikeaan osoitteeseen. Ja sit niin kun tässä pelissä, no sä voit nyt hypätä tonne noin. Ai semmonen oli. Justiinsa. Tuolla on jotain. Mä haluan mennä sinne, missä on jotain, koska yleensä jos siellä on jotain, niin... No. Täällähän mä kävin jo ennen kuin tää kaatui tää peli. Niin, mä olen nyt semmottessa... Miten se nyt sanois? Ei mulla hajuakaan, että minne mun pitäisi mennä. Ehkä se iso mörkö siellä luolassa, ei kun tornissa, minkä mä nyt pieksin jo kertaalle. Ehkä sillä oli avain, mutta mä olin vaan niin hätiköivä sen suhteen, että mä en vaan huomannut sitä. Ehkä täällä on joku salainen lokero tai joku sellainen, jota mä en ole vaan huomannut. Olisi sillä ollut joku avainmerkki mun tietääkseni siinä portraitissa tai jossain sellainen, että hei, sinulla on avain. Sinä olet sellainen tyyppi, jolla on avain. Sitten nämä valot, kun nämä vilkkuu mun silmiin. Tulee paha olo, kun tätä peliä pelaa. Ehkä mun pitäisi ruveta tekemään näitä videoita vähän niin kuin siihen malliin, että hei, mä kysyn teiltä, että mitä peliä mun pitäisi pelata, ja sit jos sieltä tulee hyviä ehdotuksia tarpeeksi, ja joku kutittaa mun fancyboneia tietyllä tavalla, niin sit mä pelaan sitä tai jotain. Mulla on ollut näiden pelien parissa semmonen ongelma tässä näin viimeiset 1,5 vuotta, että on tullut aloitettua niitä aika montakin kappaletta, mutta sitten ei ole tullut vietyä oikein loppuun niitä, kun se sanotaan, että se innostus, mikä siihen peliin on, sanotaan, että mä haluan lähteä pelaamaan jotain sellaista peliä, joka on mun mielestä todella hyvä, niin sitten se innostus siihen pelaamiseen lopahtaa jossain vaiheessa, tai sitten tulee joku muu ihan typerä juttu, joku, että ei vitsi, kun tietokone meni rikki, tai ei, nyt mä muutan taas jonnekin muualle asumaan, niin sitten se tulee semmoinen outo katkos siihen pelaamiseen, ja sit se ei koskaan enää etene siitä mihinkään, ja menetän tallennukset ja muuta tällaista. Mun pitäisi onnistua pääsemään siitä eroon, mutta se on helpommin sanottu kuin tehty. Tiedä oikein, että mikä tähän auttaisi, sillai... Kun... Ehkä siinä osittain myös sekin, kun tätä on tehnyt niin kauan sillai, että sanotaan, että 2008 vai milloin mä aloitin näitä... lataamaan tänne tubeen näitä videoita, niin silloin mulla oli niin paljon enemmän aikaa. Tosin mun videot oli silloin aivan perseestä, siis vielä perseemmästä, mitä ne on nykyään. Tämä siis on minun oma mielipiteeni. Saattaa tosin johtua siitä, että mulla ei ollut sellaista oikein... Mä en osannut selostaa asioita. Enhän mä vieläkään osaa mitään selostaa, mutta ei ollut sellaista... sanotaan semmoisen tasaisen pulinan striimi. Ja valituksen vakiomäärä ei ollut tarpeeksi korkea. Hei, mikä toi on? Eli mä en oo kiertänyt tätä paikkaa vielä ympäri. Kaikki toivo ei ole pakosti vielä menetetty. Mutta siis, se mitä mä tässä yritän sanoa, niin mun tarvitsis kai muuttaa jotenkin tätä mun systeemiä, millä mä näitä videoita teen. Ehkä mä alan striimaan, tosin ei mulla kuin yksi meganen nettikaista, sillä nyt ei hirveesti striimailla mitään. Ja vois unohtaa tämän YouTuben kokonaan siinä mielessä, että sit vaan... pistää tänne ehkä jotain ilmoitusta, että hei, näinä aikoina ja näinä päivinä minä striimaan juttuja. Ja sit sinne tulee katteleen, ketä kiinnostaa ja ketä ei kiinnosta, en mä tiedä. Mä en oo, Amari on vähän semmonen striimi-ihminen ilmeisesti enemmän. Mä en oikein itse siis tämmöisellä rupusella roskanetillä, mikä mulla on, niin hirveesti viittis lähteä yleensäkään striimailemaan mitään. Mut se olisi yksi tommonen vaihtoehto, mitä vois miettiä. Sillai... Tai sit mun pitäis vaan jotenkin... En mä tiedä, jotenkin saada tää YouTube-juttu taas niin kun kulkemaan sillai... Säännölliset uploadit ja säännölliset kaikki ja... Mä luulen, että se suurin syy, minkä takia niitä videoita ei vaan tuu, niin on se, että... No... En mä tiedä, ei vaan oo ollut sellaista kiinnostusta asiaan enää niin paljon. Kai tää alkaa käymään vanhaks mun mielestä tai jotain. Mutta kaiken tämän YouTube-hölinän lisäksi mä voin sanoa, että mä oon ihan täysin hukassa. Siis en minä tiedä, minne mun pitäisi mennä. Joten mä pistän nauhoituksen katki ja sit kun mä löydän jotain,
edistystä johonkin suuntaan, niin mä tuun takas. Ei saasta siis. En minä tiedä. Mä oon nyt koko perhanan kartan vetänyt läpi kertaalleen ja mä en oo löytänyt yhtään mitään, mistään, mikä johtais mua johonkin suuntaan, tai siis jonka kanssa mä saisin ton oven auki tai jotain, siis en yhtään mitään. Täällä ei oo ketään, ei ristin sielua hengissä missään ja ei niinku yhdelläkään ruumilla ei oo avainta tai mitään muutakaan sellaista, millä mä minkä mä voisin saada jostain. Mä en tiedä. Mulla ei ole mitään hajuakaan, että minne mun pitäisi mennä, mistä mun pitäisi löytää se avain. Mä yksinkertaisesti, mulla alkaa mennä silmät kieroon, kun mä kattelen näitä vilkkuvia valoja. Joo, voi olla parempi, että mä pidän paussin sit tähän hätään. Saatan olla, että seuraavalla kerralla nauhoitan jotain muuta peliä kuin Blade of Darknessia. En mä tiedä siis, jos ei mulla mitään ideaa, mitä mun pitäisi tehdä ja minne mun pitäisi mennä, et ei. Täällä on mitään. Täällä on mitään muuta kuin kuolema. Blää, sinne se hyppää. Joo. Joo. Okei, ensi kerralla pelaan jotain muuta. Vois koittaa Kotoria tai jatkaa. Mehän ollaan just, tai siis on päässyt juuri jediksi ja jedeily. Olis kiva taas pitkästä aikaa. Tai sit vois vetää sen toisen jakson sitä vampyyripeliä, Masquerade. Itse asiassa mä nauhoitinkin yhden jatkon siihen, mutta se, mä tiedän mitä siinä tapahtui taas siihen videoon. Se meni jotenkin niin solmuun, ettei sitä voinut uploadi, niin mun tarttis taas pelata uudestaan semmonen tunnin mittainen pätkä sitä. Ei, vitsin kertaaminen perseestä. Mut joo, kattellaan taas sit myöhemmin. Joo, moro.